No niin, terve kaikille, meikäläinen on Raitser, tää on Blaster Masterin matsia Free For Allin Firing Rangeissa ja näkää aseena Famassia käytetään ja 750 ollaan jo tällä hetkellä tappeella, että aika myöhään tultiin, siitä kuoltiin, mutta mä luotan Blasteriin, toivon että se antaa hyvän matsin meille. Silloin tuo Claymore vähän niinku equipmenttinä, sieltä saa yhden jätkän, hyvin otti Buskilli, vaikka oliko siitä jopa kaksi, en tiedä, sen verran huono laatu, että nyt nää taisi tulla, joo, kaksi tappoa, sieltä tuli heti UAV. Ja laitaanko pystyyn, ei laittu ja kuollaan heti kuollaan AK-47 Silencerin kanssa, mutta sama paikka spammataan, käydään hakemaan se jätkä selästä, nyt pistiin UAV pystyyn ja siellä nähdään missä viholliset on, yritetään hakea niitä vähän, se lähti karkuun, joten kääntää takaisin, yrittää pitää tätä aluetta itsellä hallussa, saako siitä yhden jätkän, taas saa yhden jätkän. Ilmeisesti äänet vähän jäljessä, mutta sille ei voi mitään. Siellä kävelee yksi jätkä ja saa senkin, sitten on taas yksi UAV ja saa laittaa se heti takaisin silmaan. Ja sitten katsellaan vähän, pidetään tosiaan tätä aluetta itsellään, yritetään saada hallittua tätä niin kauan, kun tänne tulee vihollisia. Ja nyt lähdetään ilmeisesti vähän liikkumaan. Se on hyvä, että tuolla ei paljon näitä olevan Ghost-porukkaa. Siellä juoksee joku, sai hedun sieltä aika hyvin. Hyvin napatti takaali, jätkä ei huomannut, ja taisi vetää sniperilla, ai. Hardline, mitäs siellä on, Light of Handia, joku oli perkkenä, en nähnyt, katsotaan seuraa kommenta. Sieltä ottaa yhden jätkän, nyt on jo 300, mitä siellä, itse kun ei näe, 350, 950 ja taas yksi UAV, sieltä tuli paybackia, mitä siellä on, sieltä tulee yksi, jotka saa senkin siitä vielä, näkee aika hyvin, pistää taas UAV, tässä kontinuus UAV, että ei oikein, missään vaiheessa kun ei olisi ollut, sieltä saa taas yhden jätkä, hyvin näkyy UAV, takakin tulee, ei saa sniperia tällä kertaa, ja siellä edessä olisi pari jätkää taas, saako siitä, ei, sai, hyvin sai, mikähän on toiset killstreakit, en tiedä, sieltä sai yhden, no niin, sieltä tuli Blackbird, eli tämä matsi on aika helposti, tän ei välttämättä ole tässä, mutta saa aika helposti nyt tappaa ja Blackbirdin ansiosta, siellä joku yrittää pronettaa, sieltä tuli tosiaan Choppergunneri taas yksi jätkä, eli nyt saadaan Choppergunneri vähän vietyä, eli tämä matsi on kyllä aika lailla Blasterin, 750-950 tämä matsi, ja tämä on puolivälisnäköä, mitä mä näen tosta counterista tai tosta mittarista, no niin, ja sieltä tuli se sniperi, jätkä, nyt varmaan mennään pistää toi Choppergunneri johtumaan, ainakin veikkaisin, tänne heti kun Blackbird loppuu tietenkin, sieltä saatiin yksi jätkä taas, heitä Nade on näköjään, ei oo Semtex, eli fragit löytyy, siellä meni yksi jätkä, ei ihan saanut siitä, pääs karkuun, ja taas pääs karkuun, kulman takia just, nyt tulee yrittää hakea, mut meni piiloon ihan hyvin, ja sitten se olisi siinä, heti oikein, no niin siitä se löytää, taas yksi UAV, se pistää pystyyn, ja yksi jätkä siitä, hyvä, 950 ja mitä 1050, kyllä, eli vaikka 750 taitaa olla, en minä tiedä, näkyy niin huonosti, mutta joka tapauksessa. Nyt on se Choppergunneri aikaa ja se pistetään pystyyn ja varmaan saadaan loput tapot itseasiassa tälleen, ei siellä on yhtäkkiä jotain porukkaa, jotka haluaa vedellä niin singoilla, välillä ne tykkää vedellä vähän enemmänkin. Ah, hyvin on nopeennettu tää kohta, ihan kivaa, 2-3, mitä 3-4 ainakin, 5 tappoa. Aika hyvin saadaan sieltä tappoja ja sieltä tippuu kopteri 1350-1300 on matsi tällä hetkellä, eli nyt ollaan jo joholla, vaikka oltiin 750 alussa, ja sieltä tulee yksi jätkä, että ei saatu ihan dropshotilla, sitä otti hedun tai sitä hedoilkaan, mutta joku polvi, ja sitten kun meidän dropshotin, se saa hedun, se on aina kivaa, yhtäkään claymore on jätetty, mutta nyt taas kiertää tätä samaa vanhaa mestaa, mikä sieltä tulee, tuleeko sieltä joltain attack-helikopteri, taitaa tulla yksi jätkä näkyy siinä, se saatiin, ei enää monta tappoa pidä saada, että voitetaan tämä matsi, no niin, nyt kun just sanoin, niin heitää claymorekin maahan, löytyy, sieltä tulee yksi jätkä, mutta saatiin taas tää UAV pystyy ja näillä on aika helppo saada Free For Allista tappoja niin kauan, kunnes siellä paljon noita ghost-jätkiä esittämässä hyvää pelaajaa. Sinne lensi kässä, saako sille, ei saa, yksi jätkä hyppää suoraan naamaan eteen, siitä saatiin Game Winning killi. Ihan kiva matsi, I'm at Blaster X, Master X voittaa, kyllä. Näyttääkö scoreboardi? Ei taida näyttää. No, ei näytti ja mä en saa siitä mitään selvää. No te varmaan saatte, mulla vähän bugataan ohjelma, mutta se oli hyvä matsi. Kiitti Blasteri tästä ja laittakaa lisää tulemaan. Semmonen muistutus huomio, että älkää kysykö multa, voiko pistää, vaan pistäkää, koska mä yleensä en pysty vastaamaan, mutta jos sieltä tulee linkillinen message meikäläiselle, niin silloin mä lataan sen ja teen sen. Elikkä pistäkää tulemaan, kiitos, moi!